Tulevaisuus on nuorten, ja jotta meillä olisi tulevaisuutta, niin me tarvitaan nuoria tekijöitä. STTK on tämän vuoden tulevaisuuden tekijä on Sirma Lampinen. Sirma tulee Etelä-Pohjanmaalta, Alajärveltä ja hän on ammattiliitto Jytyn jäsen. Sirman toimeliaisuus ja aktiivisuus tekivät ison vaikutuksen. Sirma on saanut omassa liitossaan paljon aikaa muutoksia. Hän on saanut nuoret mukaan ja nuorille myöskin tilaa sinne päätöksentekojärjestelmään. Ja hän on ollut aivan oiva nuorten ihmisten esiintuoja siellä omassa liitossaan. Mun mielestä on tosi tärkeää, että nuorten ääni saadaan kuuluviin ammattiliittotoiminnassa, että me saadaan sitä kautta lisää nuoria ja lisää aktiiveja toimintaan. Mä halusin olla kehittämässä entistä viihtyisempää ja jäsenistä välittävämpää ammattiliittoa. Mä saan voimaa sellaisista asioista, joista mä itse innostun ja etenkin sellaisista asioista, joihin mä huomaan, että mä oon saanut innostettua tai aktivoitua myös toisia ihmisiä. Sirmahan on ihan ehdoton helmi. Sirma, jos kukaan, on semmoinen yhteen hiileen puhaltaja, joka kehittää, verkostoi, kokeilee rohkeasti uutta. On semmoinen kaikki mukaan saava, aktivoija. Sirmassa ehkä korostuu semmoinen pieni pilke silmäkulmassa, mutta samaan aikaan myös semmoinen määrätietoinen toiminnan kehittäjä. Hän on lasikatteen rikkoja, joka on päässyt mukaan Jytyn liittohallitukseen ja sitä kautta saanut nuorten ääntä selkeästi myös kuuluviin. Sirma on myös omalta osaltaan ollut rakentamassa, miten puhutaan nuorten kielellä, miten nostetaan niitä nuoria esille esimerkiksi sosiaalisessa mediassa tai muissa yhteistyöverkostoissa. Työntekijä on työelämässä se heikompi osapuoli. Me tarvitaan osaavia, sitoutuneita ihmisiä hoitamaan yhteisiä asioita ja pitämään sen työntekijän puolta siellä kovassa työelämässä. Lämpimät onnittelut, Sirma. Toivon sinulle jaksamista tulevinakin vuosina edunvalvontatyöhön ja kaikkea hyvää siihen omaan elämään.